perse. Kallinen perse. Tissi. Perse. Tiedät miksi oot sivuha. Kamera pääsee lähemmäs perse. Heard to you, copy. Even got away. Roger. Copy that. Kuuntelis Grilleksiin. Nyt. Ei vittu! Ammunen vittu. Wow. I didn't think HQ actually cared. So. What the fuck are those? I'm under attack. Mean shit. What about you? Why'd you join the BSAA? Bullshit association. Löysit Magnumin. Tuu kattoo mimmonen tää on. Halo? Fuck. Checkpoint. Mitä? Mä en haluu munaa. Ui saatana. Missä mulla on proximity maini? Noin. Ei edes mitään. Tuu vaapas se on. Sitten. Kuoleeks noihin, jos noihin menee? Kyllä. Mä en tuu ainakaan sinne! Sitten mennään vaan näin. Pidän granaatti valmiin. Just tois lopussa narahtaa tai jotain vittu toinen. Oi vittu! Ne on naava selvi! Vittu niitä tulee! Viisas pallo. Cover me. Nähä. Etkö se mokannu?